No hän on ihan hervottomat perseet. Mutta hei siis balettitanssia miehillä. Ja niillä on vielä nämä tällaiset Freddit ilmeisesti, oh, koska niillä on, niillä on, on semmoiset niinku näin ja sitten semmoiset. Tsekkaatteko te yleensä ottaen, että ootteko Peppu vai Tissi naisia? Äh, <laughs> siis, tota, eli katsotteko te, tsekkaatteko te miesten peffoja? No siellä salilla kyllä, jos on trikootilassa, niin siellä. Ja, siis, kyllä. Mutta kyllähän sitten katsoo joskus semmoisia, niinku esimerkiksi jos töissä kävelee, Mies edessä. No okei, jos sinä niin tietäisit kyllä sen sen Kyllä, tietkö, jos esimerkiksi tuo niin Daniel Craig James Bond, James Bondina kävelee oh, ohitseni siinä hyvin leikatussa Tom Fordin puvussaan, niin kyllä, minä ne Craigin puolikkaat siitä vilkaisen. hän, hän kävelee ohitseni. Must on ihanaa, että, musta on hienoa, että kun Veera puhuu näitä äskenkin, tossa, kun puhuu painomasta, ja se alkaa tuota se netto ryttää. Maa, to. To.